Hei lapset, joko olette kuulleet Suomen eeppisimmästä draamasta, ai etkö? No eräs kaunis kesäpäivä, laivalla eka laivalla vika musiikkivideosta tunnettu virolainen Aito Mäkki postasi maistoriinsa hyvän ystäväni Veetin tekemän meemin Anttuboista. Totta kai Anttuboin parhaana tubeystävänä lähetin kyseisen meemin hänelle heti, ja muutamaa tuntia myöhemmin Anttuboi teki todella tuhoavan distrakin. Tää on Aito Mäkki distrack, hyi vittu sä oot hunkku, kunnon vittu dunkku tuli, on karate kid fucking pysi. Tavalliseen Anttuboi-tyyliin distrakin sanoitus oli suorastaan tuhoava. Moi Antti. Mikä oli sun reaktio, kun sä näit, että se oli postannut sen kuvan susta sen MS? No mun reaktio oli vähän silleen, että mitä vittua. Alussa silleen, että mitä vittua on tapahtunut, kun kaikki vaan spämmii mulle. Että Aito Mäkki on tehnyt jotain tuommoista snappia. Mä olin sus mulle ja sit mä olin siellä, mitä vittua, onko tää oikea tai onko tää feikki. Ja sit kun mä näin, että sä oit lähettää mulle. Se mä oon siellä, voi vittu, tää on oikee. Nice. No, mitäs sä teit siitä distrackin? Miten toi niin kun idea tehdä distrackki syntyi? No, yksi fani lähetti mulle, että kannattaa tehdä distrackki Aito Mäkki. Sitten mä vaan keksin, tai mietin hetken, että kannattaisiko. Sitten mä olin vaan siellä, että joo, kannattaa sittenkin. Sitten mä tein sen. Okei. Okay. Onks sulla joku viesti Mäkille, jos se kattoo tätä videota just nyt? Mäkki, ota paha. Tai vaan tämä distrackki tehty läpällä, et ei kannata pahalla. Okei, kiitti haastattelusta Anttu. Odotamme innolla, vastaako Mäkki Anttuboin distrackiin. Olisi myös eeppistä, jos Mäkki tekisi Anttuboin kanssa yhdessä musiikkivideon. Voimme vain odottaa, mitä suuri ajattelija Anttuboi keksii seuraavaksi.